我们的爸爸妈妈立刻也背你咱们俩还用 back to school。Mikä tämä juttu on, että pahoittelut, mikä tämä juttu on, että aina jos mulla loppuu niinku joku tämmönen essential, mä tykkään puhua niistä essentialeista, niinku tämmösiä perusjuttuja, mitä on kotona, kuin kahvia tai talouspaperia tai jotain tämmöstä, niin aina jos joku niistä loppuu, niin sit kaikki loppuu samaan aikaan, mä en tiedä miksi. Talouspaperi on loppu. Mulla on viimeinen vessapaperirulla. Tää loppuu nyt varmaan, kun mä kaadan tän kahvin tänne. Ja niin, nyt mä muistin, että topsitkin loppuu. Niin sitten mun pitää maksaa jotain 500 euroa mun ostoksista. Mut mulla on nyt tämmönen lista. Mä ajattelin, että tänään koulun jälkeen, jos mä jaksan, niin voitais käydä vähän kaupoilla. I'm making an extra large coffee today. Ja siis mulla on Oatly, what a crime scene. Joo, kyllä mun oma kauramaito on parempi. Tää oma. Se mun suosikki on parempi kuin tää mun mielestä. Koulu alkaa siis vasta 11. Kello on nyt 7.46. Miten tässä on mennyt 45 minuuttia siitä, että mä heräsin oikeesti? Mitä helkkaria? Olin tuolla sängyssä aika kauan, mutta sen jälkeen, mitä mä oon tehnyt sen jälkeen? Vähän töitä ennen kuin lähdetään kouluun, niin ei saa potkut. Siis kello on jo 10.04 ja mä... En oo käynyt vielä suihkussa, mun pitää lähteä niin 25 minuutin päästä. Mulla on taas vaihteeksi ihan sikakiire. Mä en ymmärrä, miten mä aina teen tälleen. No, tällä kertaa mä ymmärrän, koska siis... Mulla on nyt siis ihan villi länsi projekti meneillään töissä tällä hetkellä, joka tuli siis mun kollegalta, mutta mun kollega meni lomalle tänään. Se on kyllä toisaalta vaan 3 päivää poissa, et silleen... Mä voin nyt yrittää saada tätä projektia eteenpäin, mutta ei mene hyvin, sanotaan nyt vaan näin. Ai niin, ja mä en oo syönyt. Herra isä, mä unohdin, että mä en oo syönyt. Mikä mua vaivaa? Jos mä niinku alan keskittyä johonkin juttuun, niin mä en kuule, mitä muut sanoo, ja mä en huomaa, että aika rientää, niin nyt yhtäkkiä, siis mä tein töitä 2 tuntia tossa äsken, ilman että mä edes huomasin, että 2 tuntia oli niinku mennyt. Eihän se ole ihan optimaalista, että mä myöhästyisin koulusta tai se, että mä en ehdi syödä ollenkaan mitään ennen koulua. Nähdään ihan pian, mun pitää nyt laittautua ihan sikanopee. Alright, en ehtinytkään ihan valmiiksi. Mä ajattelin, että mä teen maskaran sitten tuolla junassa. Ja sit mä käyn varmaan Alepan kautta siellä juna-asemalla hakemassa jonkun snackin. Tää ei nyt ollut yhtään the sleigh moment mä hain, mutta mennään ne nyt tällä. Kello on 11.14. Heipä Iira! Ai ai sai! Yes, vitsi, mä oon ylpeä itsestäni! Tänään kun teidän tiimi yritetään, niin keksitään teidän tiimille oma nimi. No niin, nyt ois se tunti suoritettu. Siellä ei ollenkin tapahtunut mitään, mutta... Moi! Mennään nyt tos kavereitten kanssa alas kahvilaan. Vähän hengailee. Kiva nähdä taas opiskelukavereita. Mä siis jäin äsken vaan tekee töitä tohon moneksi tunniksi. Kello on nyt 16.31. Mä päätin, että mä lähden himaa, koska mulla on ihan sikanälkä. Runa pitäis kyllä tulla ihan kohta onneksi. Mä katsoin vaan snapis silleen, että wait a damn minute, että Jari on siellä missä mä asun. Sitten mä oon silleen, että moi, et oot sä mun luona. Sitten se oli ihan, että joo, mun piti yllättää sut.
mut äijä ei oo laittanut pois sen sijaintia Snapista, niin sitten mä näin, että se oli jo siellä. Aika kiva ylläri. Hyvä oli eka koulupäivä, vaikka mä en tehnyt tyyliin mitään. No, töitä siis tein kyllä. Töitä olen tehnyt tässä jo 4 tuntia. Valitettavasti vaan mulle, niin mä tuun nyt ruuhka-aikaa kehä 1:lle, niin saa katsoa, että pääsenkö mä edes koskaan kotiin. Mut nyt mä laitan tän kamera pois, niin mä voin keskittyä ajamiseen. Match later. Moi! Sä oot petanu. Wow, how nice! Ja ruokaa, Hei, arvaa mitä? Mäkin näin mun opiskelijakavereita tai luokkakavereita. Mä laitoin viestiä, että hei, mennäänkö kahville tossa tunnin jälkeen. Mä olin reipas, oma-aloitteinen. Totta kai alettiin puhua kaikista opiskelijatapahtumista ja long story short, niin ostettiin sitten apraliput. Me mennään kohta Tokmanniin, niin nyt kun mulla on aikaa, niin mä voin lukea tän Tokmannin lehden, että onks täällä jotain fire-tarjouksia. Mut jotenkin musta tuntuu, että ei oo, kun nyt on vaan jotkut Tokmanni-klubin synttärit. Niinku, no thanks, mä haluun neton nettopäivät. Joo, ei täällä kyllä nyt ollut mitään tosi inspiroivaa tällä kertaa. Ja täällä on tää dry shampoo. Ja Elvital Bond Repair Shampoo. Tätä mä oon kuulkaas halunnut kokeilla. Mä näytin teille siinä yhdessä shoppailuvlogissa, että tätä mä haluun kokeilla. Nyt se on alennuksessa. Okei, lähdetään. Ekaa kertaa lanternassa. Täällä on vaan tämmösiä sisustusliikkeitä, niin ei toisaalta yllätä, että mä en oo käynyt aiemmin. No niin, siellähän se oli heti. Luuletko, että tänne mahtuisi tarpeeksi ruokaa? Mä luulen, että se on semmonen laihisannos. Perfect. Hei, täällä on dödö. Olisikohan niille mun dödö, koska sitä mä tarviin kans. Tää on muuten kuulemma My Way Dupe. Hei, ja täällä on kans tätä mun suosikkishampoota. Mut missä on nyt se banging deal, mitä me tultiin hakemaan? Siis täällä ei oo sitä shampoota, mitä me tultiin nyt hakee. Sit mä olin kans ajatellut ostaa tätä ihan OG Batistea, mut sitä ei oo tässä pikkupullossa. Pitää kyllä tuoksuttaa tätä. Barely scented, no se kuulostaa hyvältä, otetaan se. Tästä tää tarjouslappu on, mut ne ei oo täällä. Katsotaan nyt ainakin tähän matto, mikä ehkä on täällä. No. Sopiskohan tää mun luokse? Tää ei oo niin pehmeä. Mm. Tiedän, että tää on kyllä liian iso päätös tehdä tälleen 40 minuuttia ennen sulkemista. Pinkki! Wow. Tää on vähän vääntynyt. No hieman. Ei, täällä on lisää näitä purkkeja. Hei, pitäisikö meidän ostaa nyt toinen tämmönen? Mm. Täältä Rustasta mä oon ostanut tän ison jääpalamuotin, jos mä en oo esikinä näyttänyt sitä teille, mut tämä. Se on 3,99. Siis tällä sä saat kylmennettyä sun jääkahvit. Jos yhden vinkin otatte multa, niin ostakaa täällä. Siis nää on kaikki muovisia. Tässä on kaiken maailman erilaisia. Mitä se maksaa? Se on for free! Otetaan tääkin. Vettä tämmöisessä purkissa. That's 6 in the head. Kuinka monta kiloa? Älä kato. Ai kuinka monta kiloa? 10, 9,6. Vitsi, mä oon hyvä tässä. Ui, näet sä miten kaikkea kivaa täällä on. Jos mun alkaa rokkaa tällä. Läppäri ei vaan ihan mahu sinne. Joo, mut hei, how fun, jos menee jonnekin niinku tapahtumaan tai jotain, niin sulla olisi tommonen laukku. Täällä on kans tämmönen, missä on vaan glitteri. No mun mielestä toi on kivempi, tai sit tää pinkki. Kato. Wow! Okei, mut keskitytään nyt olennaiseen. Mitä me tultiin hakemaan? Rye shampoo oli ostettu. Ani setting spray ja talouspaperi ostettiin. No topsit on tässä mun nenäneessä. Uki. Täällä on vissiin räyhätty essence hyllyllä. Okei, mä ostan tän saman mikä mulla oli äsken, koska se oli hyvä. Yes, otetaan tää. Uusi käsilaukku. Täällä oli normaali. Vitsi, nää näyttää kivoilta. Nää kaikki purkit. Tässä nyt tää ois.
En mä tiedä, mä en nyt pysty. Me ollaan jo shoppailtu liikaa, niin nyt mä en pysty. Ei, mä en tiedä mikä tää on, mut katon nyt tätä pakettia. No, obviously mä ostan tätä mun klassikkomaskaraa. Obviously. Hei, tässä on tää. Ostetaan tää. Tämä. Piti vaan käydä nopee normaalissa. Siis mikä meidän ongelma on? Okei, meidän, siis mun. Minä olen se ongelma. 47 euroa sain menee, mut siis nää oli kyllä tavallaan semmosia asioita, mitä mä tarviin kanssa. Melkein 5 000 meitä täällä yhdessä. Meidän community on melkein 5 000 nytte. Nyt ei oo kauan enää. Refreshataakse tullu jo. Se olisi ollut hauska saada videolle. Ostosten esittelyn aika! Okei, eli tosiaan meillä on normal ja rusta ostokset. Miten tästä saa thumbnailin? Mä tiedän, että nyt joku tuomitsee meitä, mutta jostain syystä me ostettiin tosi paljon juustosnäksejä, mut... Tää on nyt eka, tää on tämmöstä ruotsalaista merkkiä. Nää on tosi hyviä. Mä just kerroin tuolla kaupassa, että kun mä olin pieni, niin mä söin näitä juustosnäksejä niin paljon, että mulle tuli mahavaivoja. Ruotsin laivalla tuli mahavaivoja, se oli tosi ihanaa siis. Vetteeks tämmösiä pyyhkeitä? Tämä jääpalamuotti. Nyt meillä on näitä 2, niin nyt on sit tarpeeksi, kun me tykätään juoda aika paljon jääkahvia tässä juushollissa. Batiste. Shampoo, tämmönen. Tää pitäis kuulemma ei tuoksua niin paljon, mutta haistetaanpa nyt. No on tässä se batisten tuoksu, mutta ehkä vähän miedompi kuin yleensä. En mä nyt sanois, että tää on barely scented. Hiusmaski. Mä oon halunnut ostaa hiusmaskin jo jonkin aikaa, koska nää on kyllä aika rutikuivat, vois sanoa. Sitten tämmösiä Tupperware-laatikoita. Täällä on niinku monta sisällä. Okei, 5 sisällä. Kaiken maailman eri kokoisia. Tässä vaikuttaa olevan hyvä tää lukitusmekanismi, niin sit uskaltaa kans laittaa ne tonne laukkuun, ettei kaikki ruoka tuu ulos. Mä halusin nyt niinku erityisesti muoviset sen takia, että mulla on noit lasisia. Mut silloin kun sä ramppaat jonkun laukun kanssa jotain 10 tuntia, niin et sä jaksa niinku kantaa jotain lasista purkkia vielä siihen päälle. Ai niin, käytiin Tokmannissa siinä välissä, mut ne on täällä itse asiassa normal kassissa. Dödö. Mä tykkään tästä dödöstä tosi paljon. Tää on Dove Invisible Dry. Ja arvatkaa, kun me tultiin normaaliin, niin mä näin tän saman dödön, joka maksoi jotain 3,60 Tokmannissa. Niin se olisi maksanut 1,90 € normaalissa. Mä ostin nyt jostain syystä tän huulikiilon. Mä en ois kokeillut sitä ikinä aiemmin, mut musta tuntuu, että kaikilla oli näitä TikTokissa tätä Juicy Bomb. Onks tää nyt juicy? Ainakin tuoksuu ihan jäätävän hyvälle. Sitten ostettiin tää Catricen HD Liquid Coverage Foundation. Mulla on ollut tää, mulla on se itse asiassa tällä hetkelläkin naamassa. Ja sit normal ostosten pariin. Siis nää on jotain tämmösiä spicy juustosnäksei. Ja ne oli silleen, että oisko väärin, jos mä ostan ne kaikki, niin sit mä olin silleen, että no ei, et kyllähän sä saat tehdä mitä sä haluut. Buffalo Blue Cheese, Jalapeno, Jalapeno, Carolina Reaper. Oho. Mitäs sais olla? Ja vähän ruokamaailmassa vielä ostin teetä. Mä tykkään aina välillä juoda teetä ennen kuin mä menen nukkumaan. Nyt varsinkin kun alkaa olla vähän kylmempi ulkona, niin sit on kiva taas juoda vähän iltateetä. Sit mikä ruokajuttu normalista. Oli pakko ostaa. Siis en mä tiedä milloin mä tuun syömään näitä, koska ei mulla tavallaan ole mieli mitään herkkuja tänään, mut nyt vaan ostin kotiin valmiiksi. Jos te olette kattonut mun shortteja, niin te tiedätte, että tää on mun suosikkimaskara. Se on vaan niin hyvä, niin mä ostin sen taas uudestaan, koska mun aiempi on taas kuivumassa. Mä ostin Revolution Matte Fix tämmösen setting sprayn. Mä oon käyttänyt tätä aiemmin, tykkäsin tosi paljon, niin todellakin ostin uuden Maybelline Eraser. Tääkin on hyvä tämmönen basic peitevoide. Mä oon linkannut nää 2 tuotetta ainakin tonne mun Benable-sivulle, jos kiinnostaa. Ja sitten mä ostin kosteusvoiteen. Tää on nyt joku uusi merkki, mitä mä en oo aiemmin kokeillut. Ivy Aija. Kosteusvoide naamaan. Onko se 5 000 tullut? Ei, vitsi!
Vitsi, se olisi ollut niin hauska saada tähän videolle. No ei mitään, 5 000 tulee ihan kohta. Voisin jo sanoa ennen sitä, että hei, kiitti kaikille, jotka on tilannut ja kaikki, jotka aina kommentoi ja tykkäätte mun videoista. Se oikeasti tuntuu tosi kivalta, kun ihmiset on mukana siellä. Ja kun jotkut on sanonut, että mä pidistän niiden päivää, niin te kyllä piristätte paljon munkin päivää, voin kertoa. No niin, kiitos ja nähdään. Bye!